Se on Markus tässä taas, morjesta. Nyt on iskenyt talvi tänne Ylläkselle. Mä en kattonut mittaria, mutta oiskohan meillä nyt joku 10 astetta pakkasta ja tai ainakin 9. Nyt tarkoitus lähteä katsoa, että miten toi Kesängijärven ympärilenkki on kunnossa. Se on niinku se oletus, että siellä on kaikkein eniten ollut kävelijää, jolloin tuolla sitten pääsee kulkemaan. Mutta kohtapa näemme. Mullahan kävi nyt niin, että olin laittanut fillarin latauksen, mutta ilmeisesti en kuitenkaan ollut laittanut. Tää nyt ei ollut ladannut. Et katsotaan miten mulla riittää nyt sitten potku. Onneksi tää on kovin tasainen tää mitä mennään, niin eiköhän tuossa jaksa polkea kotia sit vaikka akkukin loppus. Joo, eli nyt mä lähden tästä kylältä tänne Äkäshotellille päin. En katsoo, että oisko toi reitti tuolta sitten auki. Aha. Ei mennä tonne pyörätielle. Se oli aika vähän kävelyn näköinen. Eli olisi pitänyt hangessa ja no niin. Toihan on kysyt mennyt laduksi jo tuo polku. Eli nyt täytyy ajaa kuitenkin tuolta tietä pitkin pidempään. Eli kesällähän tosta pääsee tuosta latupohjaa pitkin, mutta siihen on näköjään vedetty jo latu. Eli en mene nyt sieltä. Meidän tulla tommonen vähän niinku, voisiko sanoa, että hoppu lähtiessä. Mä tuossa näitä kaikkia kamppeita latailin. Ja sitten aloin viime tipassa etsimään vaatteita. Ne oli nämä mun talvivaelluskengät. Oli päätynyt varastoon. Joutui ensin tyhjentämään vähän sitä, että ne löytyi sieltä. Ja mistään ei löytynyt pitkiä kalsareita. Toivotaan, että tää nyt riittää, kun mä kävin eilen nostamassa. Joo, eilen kävin nostamassa uudet toppahousut. Nää on kyllä aika ohkaiset toppahousut, että mä luulen, että mun pitää hommata tohon nyt vielä talvelle vielä toiset. Mullahan siis edelliset Haltin toppahousut, joilla siis itse asiassa hyvin montakin vuotta elelin. Oli varmaan 5-6 vuotta ainakin. Niin ne nyt sit viime talvena repes lopullisesti, joten ne piti heittää menee. Mulla on tää niinku, koska mulla on täydellinen ruumiinrakenne, niin tälle rakenteelle niin tehdään aika vähän noita vaatteita. Koska tosi harvalla on tämmönen. Varsinkin näitä urheiluvaatteita, eli hyvin kehittynyt vyötärö ja vähän huonommin kehittyneet jalat. Tai jalat, jotka ovat kasvaneet turhaa pituutta. Niin sitten niinku noi tuppaa olemaan noi urheiluvehkeet semmosille niinku heinäseipäille tehty ja täytyy ottaa mitä löytyy. Nytkin otin ainoat housut, jotka sopii jalkaan. Onko mulla? No ei se oo tyhjä. Se on vaan kun on pakkasta, niin vähän pehmeä toi takarengas. Ehkä se nyt antaa sit pitoa. Mutta on vähän raskaampi polkea. Mulla ei vaan oo pumppua nyt mukana, kun mä ajattelin, että tää on nyt niin lyhyt reissu. Ois pitänyt ottaa. Sitten katsotaan, että miltä täällä näyttää. Tosta näyttäis pääsevän. Joo. Niin. Tästä on joku mennyt kelkalle, tähän jotakin on tehty. Tästä käännyt. Tuolta on muuten itse asiassa ihmisiä kävellyt tuolta toiselta puolelta. Sieltä olisi päässyt tulemaan. No niin, sitten. Niin, sen lisäksi muuten, että en löytänyt pitkiä kalsareita, niin en löytänyt myöskään noita pyöräilykalsareita. Eli nyt on niinku silleen, onneksi on hyvin muotoutunut satula, mutta vähän se on tämmönen kovan olo, niin kun se on kanssa ollut
Ehkä vähän sellainen kiinteä ehkä tämän jään vuoksi. Ja noin. Täällä on. Jaha, nyt mulla loppuu akku. Tämähän onkin lystiä. No. Mennään nyt sitten ihan ilman apuja. Ai että kun on liukas. On muuten liukas. Nyt joutuu vähän talsimaan. Tää ei onneksi tätä jäistä ja märkää, niin tätä ei onneksi ole kovin pitkästi. Se on vain tässä kohtaa. Niin. Joo, tästä on vedetty polkua vähän kelkalla, että pääsee ympäri. Jos nyt sitten niinku kesäkartassa kattelee pyöräilyreittejä, niin nehän nyt sitten valitettavasti on erittäin suurelta osalta noita talvella hiihtoreittejä. Ja sitten taas talvipyöräilyreitit kulkee ihan muualla, semmoisissa paikoissa, missä ei ole minkään valtakunnan polkua kesäaikaan. Jos noille kesäpyöräilyreiteille eli laduille vedetään tommosella niinku tämmönen baana, niin siellä on niinku saman tien hiihtäjät sillä ladulla. Ja se yhdistelmä, että hiihtäjät ja pyöräilijät on niinku samalla baanalla, niin se ei vain toimi. Molemmat kulkee kovaa ja hiihtäjiltä puuttuu jarrut. Niin se yhdistelmä ei niinku vaan pelaa. Sen takia nämä nyt on käytännössä nämä tämmöiset, niin kuin tää juurikin tämä Kesänkijärven ympärysreitti, niin tää on semmonen, missä nyt on kelkalla vedetty tämmönen niinku tasaiseksi, jotta tässä voi niinku hyvin kulkea. Tässä ei kulje latua talvella. Tosin tuolla on sitten tuolla ihan loppupäässä on sitten semmonen pätkä, mikä muuttuu laduksi siinä vaiheessa, kun jäälle tulee latu. Sitten tästä ei pääse enää pyörällä ympäri, vaan se on vaan sitten yhteen suuntaan meno tuolta toiselta puolelta järveä. Tosin sitten kun talvireitit tulee, niin sitten pääsee kyllä muuta kautta ympäri. Et sitten niitä taas riittää vaihtoehtoja ja on minne mennä, mutta näin niin kuin tähän aikaan vuodesta, kun niitä talvireittejä ei ole, niin tää on vähän rajoitetumpaa tää reitistö tässä tämän niinku alkutalvena. Ja tänä vuonnahan kävi niinkin surkeasti, että nämä lumet lävähti tänne niinku etuajassa. Eli aivan sulaan maahan. Sen lisäksi, että se tuli sulaan maahan, niin vettä on tullut ihan kohtuuttoman paljon enemmän kuin normaalisti. Eli nuo jänkät on aivan täynnä vettä. Ja nyt vieläkin näkee, että joet on ihan täynnä vettä. Sieltä onneksi valuu sitä vähän sieltä alta pois. Mutta sen myötä tähän kävi nyt niin, että tuo lumihan eristää ihan järjettömän hyvin. Ja kun se eristää pakkasta, ne jänkät ei pääse kunnolla jäätymään. Ja kun ne ei jäädy, niin sitten niitä ei voida niitä reittejä ajaa. Kun ne jänkät ei jäädy, niin sitten jos sinne mennään jollakin koneella, esim. Moottorikelkalla tai tommosella latukoneella, niin sieltähän nousee sitten vesipintaa. Eli nyt vähän niin kuin on semmoinen niin kuin pelko ja epäilys, että jos ei tule ihan järjettömän kovia pakkasia tai sulaa nää vielä pois, niin se on varmaan jossakin tammikuulla, kun pystytään sitten niin kuin kunnolla vetämään reittejä. Eli esimerkiksi tuolta Ylläsjärvestä Äkäslompoloon niin pitää tulla käytännössä suon poikki. Ja se on sitten sellaista, että ei ihan helpporasti, ei. Me ollaan kohta tuolla päässä ja nyt tullaan tänne risteykseen. Tosta nyt näkee, että
No on siitä tultu alas. Se jos oikein tarkkaan tulisi, niin pääsisi tuommoista single trackia tuolta suunnasta. Viime vuonna kävin alkutalvesta siellä ajamassa. Sieltä voi käydä katsomassa videota. Sen takia mulla ei ole mitään hinkua mennä sinne uudestaan. Oli meinaa niinku lähinnä semmoista fillarin työntöä koko homma. Mutta mä epäilen, että mä tätä Kesänkijärven ympärystä nyt tässä ajelen jonkun hetken. Koska, no ei mä tiedä, täytyy katsoa, jos jossakin olisi niin paljon kulkijaa, että tulisi sitten semmoset niinku baanat. Mä en tiedä, onko muita vedetty kuin Äkäslompolon ympäri ja Kesänkijärven ympäri, niin tämmöstä niin kuin, voisiko kutsua valmistettua baanaa, eli moottorikelkalla ajettua. Mutta tää on ainakin oikein hyvä ajettava nyt. Se on jäänyt toi aurinko tonne Yllästunturin taakse aika pitkälti. Siellä Pirukuruun vielä aurinko paistaa. Ja sitten se on jännä, kun vaikka sitä niinku kuinka niinku muuten pystyy ajaa tuommoista niinku hyvinkin, jos olisi joku vaikka viiva, minkä päällä ajaa, niin ei ole mitään ongelmaa. Mutta sitten kun tulee tämmöiselle, niinku, mistä voi pudota, sitten alkaa tasapaino heittämään. Noin. Yes. Joo, eli tässähän sitten se Kesänkijärven päässä niin tuo Kesänkin keidas, josta normisti saa munkkia ja sellaista, mutta nythän se on kiinni tähän aikaan illasta. No. Täällä näkee paikkapaikoin tätä, että vettä tulee tuolta tunturista vielä aika lailla. Vaikka on pakkasta, niin sieltä ei se maan alla ole vielä jäässä. Eli järvet ja joet täyttyvät edelleen. Ja Jänkiltä se ei sitten vaan valitettavasti yhtä hyvin valu kuin tuolta tunturista, että sinne tän Jänkälle se tuppaa jäämään se vesi. On vähän semmonen epäilys, että nyt joutuu ton kotitien niin ajelemaan ilman avustuksia, joka ei ole kivaa. Se on jyrkkä. Täällähän voi tälleen mennä aivan hyvin nollilla ekolla, kun tää on tämmöstä melkein tasasti ja kevyesti kumpuilevaa. Mitä pientä ylämään tuntia välillä. Laitetaan pienempää pesää. Sitähän sen takiahan olisi fillarissa on vaihteita. Nyt huomaa sen, että mulla on ollut siis kesän ajan nää Helkaman alkuperäispolkimet taas kiinni. Ja nehän on ollut sangen mukavat niiden kenkien kanssa, jolla mä olen ajellut. Niin nyt kun mä ajan näillä talvivaelluskengillä, jossa toi pohja on niinku jotenkin tolleen kovempi ja mikä se nyt onkaan. Mutta jatkuvasti lipsuu noi kengät, eli nyt kyllä täytyy tehdä se, että laitetaan talvipolkimet kiinni kun kotiin pääsen, eli tommoset vähän niinku pidemmille ja sitten tommosilla niinku teräväreunasemmilla tapeilla varustetut. Lukkopolkimiahan en toki laita tämmöisellä talvikelille varsinkaan. Enkä mä nyt koe tämmöisessä sähköfillarissa niille muutenkaan tarvetta. Jos tarvitsee niin enempi voimaa, niin laittaa sähköä. Toki aina sit siinä vaiheessa, jos se sähkö loppuu, niin saisi ehkä vähän lisää apuja siihen polkemiseen, mutta ei se nyt niin merkittävää ole
paljon isompi vaikutus on sille paljonko on ilmaa renkaissa. Mä en mitenkään ymmärrä, että kuinka mä en huomannut, että tää ei lähtenyt lataamaan. Vai oliko se lähtenyt ja en tiedä. Saattaisi olla, että tää oli vaan niin kylmä, kun mäkin ulkoilta, että se ei vaan käynnistynyt silloin ja sit se ei käynnistynyt sittenkään, kun se oli vähän lämmennyt, kun ne oli jo lyönyt suojat päälle, en tiedä. Mutta nyt sitten täytyy ladata, kun kotiin menee, niin ottaa ensin lämpimään ja sitten latailla. Tähän ei niinku pakkasella saisi näitä akkuja latailla. Toihan sitten toi Kesänkijärvi on semmonen, että älkää menkö sinne jäälle ennen kuin sinne on vedetty merkattu reitti. Sitten kun on vedetty merkattu reitti, niin kulkekaa vain merkatulla reitillä. Sitten tulee niitä tahattomia avantouintikokemuksia muuten aika herkästi. Se on lähdepohjainen järvi ja siellä kyllä riittää niitä uhkuavantoja sitten. Talvireittihän muuten menee tätä samaa polkua pitkin tuossa niinku tällä väliä tästä niinku Kesänkijärven tällä rannalla. Ja nyt kun tää sitten kohta tulee tonne parkkipaikalle, niin vähän ennen sitä parkkipaikkaa se talvireitti koukkaa tonne suolle ja menee sitten suota pitkin tonne Äkäslompolon rantaan. Nythän sitä ei tietenkään ole, koska ei vielä kanna A jää eikä B suo. No niin, nythän mulla sitten loppuu joksikin aikaan tämä metsäpyöräily, kun tullaan tielle. Eli parkkipaikalle tohon ja köröttelen Äkäslompoloa kohti. Mä ajattelin, että mikä vilkaisee, että onko se järvenranta niin kuin ajettu. Siis, tai no ei se ole järvi, se on Lompolo, mutta Äkäslompolon ranta. Koska jos se olisi ajettu, niin siinähän on kanssa kiva lenkki kiertää ympäri. Ja monestihan sieltä sitten Karilaan menevä polku on kanssa aika hyvin tallaantunut. Että no, näitä pitää vähän katsella. Mut nyt on semmonen, että kotia kohti ja Äkäslompolon rantaan ja sitten siitä kotia kohti. Ja en lähde muita nyt etsimään ja lähden lataamaan tätä fillaria. Se täytyy kyllä nyt sanoa, että tää niinku ilmanvirtaa tämmöisellä sähköfätillä pyöräily, niin vaikka kuin ajaa tämmöistä niinku suht tasaista maantietä, niin ei tää nyt mitään varsinaisesti lystiä ole. Ei tuu kyllä yhtään semmoista niinku, että jee, tätä haluaisin tehdä enemmänkin. Varsinkin nyt näin, kun nää kengät lipsuu koko ajan polkimilta. Eli olisi pahan taas pitänyt varautua lähtöön vähän paremmin, mutta oli niin hyvä keli, että mä ajattelin, että pakko lähteä vähän käymään. Mä olen tässä niinku vähän alkanut jo pohdiskelemaan paitsi ensi kesää, niin myös tietysti tätä talvea. Ja mä vähän niinku miettinyt, että pitäisikö vaihtaa tätä sähköfättiä vähän pienempään kokoon. Eli tämähän on tää Helkaman Hell FE 12 M-koko. Mutta tää on aika pitkä runko. Eli toi keskiputki, niin aika pitkä etäisyys satulasta tuohon ohjaustankoon, niin on ihan jonkunlainen. Ja mun mielestä tää olisi niinku silleen niinku passelin kokoinen semmoselle 180 plus miinus 5 senttiselle, kun taas mä olen 173. Ja sit kun mulla on ilmeisen lyhyet kädet, niin mä niinku nojailen niinku
väkisellä tonne niinku aika eteen tonne, jolloin on aika vaikea saada semmonen niinku rento olo tonne hartioihin, kun se paino osuu sinne tonne eteen. Niin mä ajattelin, että mä lähtisin tossa vähän testailemaan noita muita sähköpyöriä, että niinku, onks niissä niinku ero. Eli kun täällähän nyt on kylällä noita vuokraamoita, niin vuokrais vähän niinku jostakin merkistä sit vähän niinku vaikka SML koot niinku ja kävis kokeilee, että onko se niinku huomaako sitä niinku oikeesti ajaessa. Koska kyllä mä nyt niinku tää on ihan loistava fillari, kun täällä ajaa alamäkeä niinku munkin kokoisena. Ja sit mä huomaan tämmönen niinku nyt just alkaa tuottaa tämmöstä pidempää jurnuttamista samaan suuntaan, niin, tai tälleen tasaisesti, niin tässä vetää kyllä aika helposti juntturaa noita hartioita. Ja tietysti yksi tekijä mikä on, niin on sitten toi mun reppu, kun mulla on siellä vähän kameraa. Nythän mä olisin voinut tehdä tällä kalustolla, mitä mä teen, että olisin ottanut ihan vain ton ohjaustankolaukun, mutta mä en ole ihan varma, miten nopeasti toi aurinko tippuu ja kauan mulla menee. Mä halusin, että toimii valo kunnolla. Tuo mun ohjaustankolaukku tulee siihen valon eteen. Mut joo, mun idea oli semmonen, että mä lähtisin testaamaan erikokoisia sähköfättejä. Ja sit vois niinku arvioida, että onko sillä niinku kokemusperäisesti sillä koolla minkälainen merkitys. Katsotaan minkälainen täällä menee. No tätähän ei ole tietysti ei millään tapaa. Mut katsotaan. Onko tää nyt niinku kuitenkin poljettavissa? Tää testaa. Jaha. Täällä menee jo kanssa latuun näköjään. Eli mennään tätä talvipolkua pitkin. Tämähän on nyt sitten niinku ihan vain kävelijöiden jäljiltä. Ihan hirveetä vauhtia ei viitti ottaa, ettei. Joo, kyllä mä nyt niinku sanoisin, että nyt kun tää on tämmönen ihan jäinen perunamaa, niin olisi toi ollut mukavampi ajaa tuolta ihan maantietä pitkin, mutta mennään täältä, kun kerran tuli tänne lähettyä. On muuten aika liukas pinta tällä. On tämmönen, joskus sanoisi, että ei, kyllä mä lähden takaa siitä, se on mitään järkeä. On muuten, hommasin tämmösen viime keväänä, vai milloin mä ostin, joskus ostin sen talvitakin keväällä halvennuksesta. Ja ajattelin, että täällä on kiva pyöräillä, kun se menee tuolta takalta ton takapuolelle riittävän suojaan, painuu tonne alas. No nyt mä havaitsin, että joka ikinen kerta kun tästä penkiltä nousee, niin toi takki jää kiinni tonne satulaan. Eli ei ollut onnistunut ostos. Katsotaan onks toi pyörätie tossa auki, että on ainakin siitä sillä lailla, että jos vähän kävelee, niin sit ainakin pääsee vähän oikastaan. Katsotaan. Siinä muuten näkyy aikas hyvin kuinka tuolla on hoppla, noin. Siellä on vettä aika paljon Kuerjoessa. Sitä on sit niinku tuolla ihan joka paikassa lumen alla niinku sitä vettä ihan tolkuttomasti. En tiedä milloin meillä on
talvireitit tänä vuonna valmiita, kun ja sitten loppu se akku nyt kokonaan. Nyt sitten vedetään loppu sitten manuaalihommia. Joo, niin tää urheilu taitaa olla vähän partajo huurussa. Ennen ensireissua laitetaan akun ja pumppan kumeihin lisää ilmaa. Täällä kun pakkanen tulee, niin ilmanpaine renkaissa kyllä laskee. Huomaan näissä väteissä aika hyvin. Jees, sellainen oli tämä video. Kävelyhommiksi meni tämä viimeinen mäki kotia ja urheilun puolelle, kun ei ollut sitä virtaa akussa ja ilmaa renkaissa riittävästi. Mutta seuraavaa videota jossakin vaiheessa pukkaa. Nyt en uskalla luvata mikä päivä, mutta varmistaaksesi sen, että sen sitten näet, niin klikkaa sieltä seuraa ja sitten siellä on muistaakseni semmoinen kellonkuvakin, jos sitä klikkaa, niin saa sitten ihan niinku hälytyksenkin siitä, että nyt se lykkäsi sitä videota sinne. Se saattaa olla muiden fättien testausta, mutta en nyt voi varmaksi sanoa. Katsotaan, minkä sellaista inspiraatiota tulee. Yksi mitä on niin miettinyt on, kun mulla alkaa vuoden ollut tämä helkama, että pitää tämmöisen niinku vuosi yhteenvedon, että mitä on ollut matkan varrella ja mikä on ollut erinomaista ja mikä vähemmän erinomaista. On tässä jotakin hajonnutkin, mutta katsotaan. Seuraavaa video. Morjesta!